muistan tilanteen Pakilan yläasteelta. Mun paras ystävä Skidi oli tullut yläasteelle samaan kouluun mun kanssa ja se oli musta aivan mahtava juttu. Mutta ei mennyt pitkäänkään, kun Skidia alettiin kiusata. Ja koulun kuuleimmat tytöt ja pojat alkoi kiusaamaan Skidia siitä, että se ei polttanut tupakkaa. Ja mä muistan yhden torstai-iltapäivän meidän kuvisluokas koulun 3. kerroksessa. Ja Skidi oli aika hajalla siitä, totta kai, että häntä oltiin kiusattu, että hän ei polta. Ja mä en ollut mikään koulun kuulein tyyppi, mutta mä oon ollut aina sanavalmis ja mä oon kokenut ihan valtavan suurta tarvetta toimia ja pitää heikompien puolta. Ja mä päätin siellä kuvisluokan edessä pitää Skidin puolia. Ja se on ollut ehkä mulle semmoinen mieliinpainuvin hetki, että vaikka kuinka pelottaisi ja vaikka kuinka tuntuisi, että oma asema tai niin kuin tuntuu hirveän pelottavalta ryhtyä toimiin, niin siitä huolimatta kaikilla meillä, jotka pystytään, niin meillä on velvollisuus ja vastuu toimia. Mä oon aina askarruttanut, mikä erottaa menestyvät yritykset niistä, jotka ei menesty. Onko jotkut yritykset vain strategialtaan niin ylivertaisia, vai onko siellä parempaa johtamista, vai yhdistääkö näitä yrityksiä hyvä tuuri ja oikea ajoitus? Mä oon vaivannut, että tähän päivään mennessä mä en ole löytänyt niihin päivänselvää vastausta. Me opetetaan businesskoulussa strategiaa, markkinointia, johtamista. Ja jes, hyvinhän me niitä opetetaankin ja näitä taitoja tarvitaan, mutta kasvumenestysreseptin löytäminen onkin haastavampaa. Ja mä oon halunnut ymmärtää sen, millaisia asioita tarvitaan, joilla rakennetaan menestyviä ja kasvavia yrityksiä. Ja mitä jos kaikki, mitä meidän pitää ymmärtää kasvusta ja johtamisesta ja menestyksestä, voidaankin ymmärtää surffauksen kautta. Ehkä sä näit sen tästä jo mun märkäpukumaisesta asusta ja kiharasta tukasta, niin mä oon tämmönen rebel-kapinallinen surffari. Ja mä oon tällä hetkellä maailman ainoa naispuolinen surfiliiton puheenjohtaja. Ja se on opettanut mua ymmärtämään, että elämässä ja bisneksessä mahdollisuudet tulee kuin aallot. Niitä ei voi kontrolloida, mutta niitä voi opetella lukemaan ja tunnistamaan. Joskus täytyy odottaa. Joskus täytyy meloa henkeensä kaupalla. Ja joskus aallot on liian isoja surfattavaksi. Yritykset menestyy, koska ne sattuu olemaan oikealla aloilla oikeaan aikaan. Mä väitän, että menestysresepti kasvuun on se, että päästään irti perinteisistä ja ehkä jopa kahlitsevista johtamiskäytännöistä ja lähtee rakentamaan kasvua tunnistamalla, että se syntyy siitä, että toimii oikealla hetkellä. Johtajuus ja kasvu ei ala sillä, että on joku titteli, jolla johtaa. Se alkaa siitä hetkestä, kun lopettaa odottamisen ja päättää ottaa aallon. Mä oon itse nähnyt omalla urallani, että tuloksia syntyy tarttumalla toimeen. Vaikka nyt näyttää, että mä oon menestynyt urallani, niin mä oon mun perheen ensimmäinen ylioppilas ja korkeakoulutettu ihminen ja mä oon raivannut tieni tähän kohtaan. Mä oon halunnut hakea vastuuta ja saavuttaa tuloksia työelämässä. Mä oon ollut viimeiset 10 vuotta mun pojan yksinhuoltaja ja siitä huolimatta mä tiedän, että mä oon pärjännyt, mä pärjään ja mä oon onnistunut kasvattaa upean pojan. Mutta me nähdään, että liian moni odottaa. Odottaa sitä, että strategia on valmis, odottaa, että johto on päättänyt suuntaan, odottaa, että kaikki markkinointikampanjan palaset on valmiita. Mikä saa meidät odottamaan? Mä luulen, että meidän johtamismallit ja yhteiskunta on rakentunut sillä tavalla, että on helpompi pysyä suosittuna, kun ei avaa suutaan, toimi ja tee virheitä. Ja nimenomaan tämä on se syy, että ihmiset jää odottaa. Me pelätään, että me tehdään virheitä ja meidän yhteiskunnassa virheistä rangaistaan. Odottamalla ja toimimatta jättämisellä ei ainakaan tee hirveän suuria mokia. Silti kokonaisuudessaan tästä syntyy se isoin moka, koska ei päästä liikkeelle eikä myöskään saada mitään aikaiseksi. Mä oon surffari. Line-upissa ei voi jäädä odottaa. Jos se aina odottaa täydellistä aaltoa tai omaa vuoroaan, niin todennäköisesti ei saa surfattua ainuttakaan aaltoa. Ja mä oon rebel, koska mä en valitse jäädä odottamaan, vaan mä valitsen toimia. Mun uralla on yhdistynyt kasvu erilaisilla toimialoilla erilaisissa markkinoissa.
Telekom-ajalla Telialla mä vedin 100 miljoonan euron bisnestä aikana, jolloin Apple lanseerasi iPhoneit. Mä muistan sen epäilyksen Suomessa, Nokian luvatussa maassa, mitä uusi kosketusnäytöllinen laite herätti. Yritysjohtajat piti sitä leluna, joka ikinä päätyisi yritysasiakkaiden käyttöön. Muistatteko, millainen statussymboli Nokian kommunikaattori oli? Ja mä puhun täältä Suomesta käsin, Nokian pääkonttori on hyvin lähellä tuossa Espoossa. Mutta silloin Telialla me päätettiin panostaa iPhoneen. Me luotiin omalla Undercover-tiimillä houkutteleva paketti yritysasiakkaiden tarpeisiin ja rakennettiin fantastista kasvua 13 kvartaalin putkeen 2-numeroista kasvuvauhtia. Rahaa tuli ovista ja ikkunoista, kun yritysasiakkaat halusivat jotain uutta. Me oltiin fokusoituneita ja me oltiin valmiit ottaa seuraava aalto. Me ei odotettu lupaa, vaan päätettiin näyttää ja toimia. Ja tietenkään pelkkä iPhonein ympärillä oleva hype ei ollut se tekijä, joka ratkaisi tämän pelin, vaan se, että me oltiin valmiita. Me paketoitiin tarjoama houkuttelevaksi, me kutsuttiin eri myyntitiimit mukaan matkalle ja tehtiin fantastista markkinointia. Me oltiin valmiita ja me toimittiin. Mä huomaan nyt jälkikäteen, että Telia-vuosina me oltiin kuuleja kuin surffarit ja meillä oli fokus, joka johti toimintaa. Ja me surfattiin upeita aaltoja. Helposti ajattelee, että Telekomissa hypejuttuja tulee yksi toisensa perään. Näin se ei ole. Sama fokuksen kautta tapahtuva toiminta, jossa ollaan valmiita ottamaan seuraava aalto, on toistettavissa eri toimialoilla. No sitten mä siirryn seuraavalle toimialalle rakentamaan kasvua ja aivan erilaiseen maailmaan. Tiedättekö te mitään niin tylsää toimialaa kuin legal maailma? Tämä oli toimiala, jos ei todellakaan ollut actionia. 200 juristia, joita juristeja nyt leimaa varovaisuus ja varmistelu. Ja mä huomasin, että siellä siitä niin kun oikeastaan ammatin kautta tulevasta identiteetistä ihmisiltä puuttui rohkeus toimia, ellei kaikkia taustoja ollut selvitetty ja riskejä kartoitettu. Ja mitä luulette, ottiko ne lakimaailmassa mut tämmöisen toiminnan naisen avosylin vastaan? Ei ottanut. Mutta siitä huolimatta Fondialla päätettiin luoda uudenlainen rohkea tarjoama, johtaa yritystä leikillisyyden kautta ja listata yhtiö ensimmäisenä lakialan yrityksenä koko maailmassa pörssiin. Tämä fokus yhdistettynä rohkean toimintaan kasvatti yhtiötä 10 miljoonasta 20 miljoonaa kannattavasti. Ja näin se menestysresepti on paljastunut. On valmis, on fokusoitunut ja on valmis surffaa upeita aaltoja. Tänään mä oon aivan uudella toimialalla kasvattamassa talouden palveluiden myyntiä. Ja tää on ollut mulle kovin ja upein toiminnan korkeakoulu. Yrittäjävetoisessa yrityksessä mä oon nähnyt, että miten selkeä fokus ja toiminnan arvostus strategian, suunnitelmien ja sisäisen pönötyksen sijaan on kasvattanut yritystä kannattavasti raketin lailla. Mä näen tämän kasvun toiminnan kautta nykyään tosi eri näkökulmasta. Mitä vähemmän hallinnollista tekemistä, mitä vähemmän sisäisiä palavereja, mitä vähemmän strategia- ja visiotyötä, sitä enemmän fokusta ja toimintaa, joka tuo vauhdikasta kasvua. Surffareille tää on luontaista. Kotona voi valmistautua ja miettiä, millaisia aaltoja surffaa. Line-upissa istuessa ei ole aikaa odottaa, on toiminnan aika. Nyt halutaan ratsastaa aalloilla. Ja mä huomaan, että mulla on aina ollut surffarin mindset. Harmillista kylläkin. Mä oon erityisesti nuorempana ja isoissa korporaatioissa joutunut usein peittelemään sitä, kuka mä oon, miten mä ajattelen ja pienentää itseäni. Mä toivon, että tänään enkä olisi itsekään nuorempana peitellyt mun omaa supervoimaa, joka on fokus ja toiminta. Ja toivon, ettei kukaan teistä yleisössäkään joudu pienentämään itseään ja peittelee omiin supervoimiin. Älä anna kenenkään pienentää sua. Monesti työelämässä mä oon kokenut olleeni elefantti posliinikaupassa, koska korporaation maailmasta tuttu bisnesjargon ja strategiapuheen arvostus ei ole ikinä viehättänyt mua. Mua on viehättänyt tuloksellinen tekeminen ja on ymmärtänyt, että sitä saa vaan tarttumalla toimeen ja fokusoitumalla oikeisiin asioihin. Ihan niin kuin surfissa. Ja tässä on kyse siitä, ettei jäädä vaan odottaa. Odottaa lupaa tarttua toimeen, odottaa ylennystä, odottaa, että kaikki palaset markkinointikampanjassa on paikallaan. Liian usein me jäädään odottamaan sitä, ettei tehdä virheitä.
Ja rohkeus toimia pelosta huolimatta saa aikaan ihmeitä. Ja tämä on se, joka erottaa menestyvät yritykset niistä, jotka ei menesty. Fantastisesti kasvavat yritykset ei odota. Ne on valmiita, kun aalto tulee. Ne meloo oikeaan aikaan ja surffaa just niitä aaltoja, mitä ne on miettinyt. Ja totta kai tämä edellyttää hyvää johtamista. Ja hyvä johtajuus syntyy toiminnasta. Parhaat johtajat ei vain istu ja mieti strategioita. Ne löytää iloa ja naurun kautta toiminnan ja saa ihmeitä aikaan. Hyvä johtajuus on toimintaa ja sen mahdollistamista. Meidän pitää päästää irti perinteisistä johtamismalleista, joissa kontrolli on vahvin mekanismi. Mä oon aina ollut se rebel, joka on halunnut ja uskaltanut toimia tilanteissa, joissa moni olisi jäänyt odottamaan lupaa. Nyt on meidän kaikkien aika lopettaa odottaminen ja toimia. Stop waiting.